Morjesta. Se on sekaan video ja mietin tuossa pitkään, että mikä olisi semmoinen mahdollisimman soveltuva ensimmäinen video. Ekaan oli tarkoitus, että olisi tehnyt jonkinlaisen informa-arvio. Ja niitäkin on kyllä tulossa, mutta päädyin tuossa selailemaan uuteen markkinoita, niin sai sitten siitä motivaation tehdä tällaisen pienen katsauksen markkinatilanteeseen, joka on kyllä kieltämättä tällä hetkellä hyvinkin sysipaska. Että vähänkin mielenkiintoiset uudet informit, niin ei niitä hirveästi löydy markkinoilta. Jos tätä niin tilannetta vertaa edellisvuosiin, niin tähän samaan aikaan niin pelaajien hinnathan normaalisti on ollut laskussa just ennen Team of the Seasoneita, niin tänä vuonna se tilanne on hyvin pitkälti aivan toinen. Että jopa niinku non-inform pelaajia ei ole enää markkinoilla. Jos nyt katsellaan vielä tätä joukkuetta, mikä tässä eessä on, niin eihän näitä ole ketään markkinoilla. Ei kenen ketään. Ei Peidiä. Ei oo Sanchezia. Onko edes Thiago Silvaa? Ei ole Thiago Silvaa. Pastorea. Ei ole Pastorea. Ei ole Sergio Ramoksen Team of the Year-korttia, anteeksi. Sen vielä ymmärtää ehkä näiden Team of the Year-korttien kanssa, että niitä ei ole markkinoilla, koska julkaista alkaa olleen se 4 kuukautta jo. Mutta sitten näiden tuorempien informeen, niin kuin Javier Pastore, ei ole markkinoilla. Aivan jäätävää kuraa. Thiago Alcantara sai viime viikolla Man of the Match-kortin, eikä ole markkinoilla yhtään. Keresmasta saa vaan haaveilla käytännössä. Ei täällä montaa normikorttiakaan markkinoilla tällä hetkellä. Inform Boatingia ei ole markkinoilla. Ja sitten normi Neueri. Mitenhän nyt? Eikä yhtään Neueria. Sinänsä aivan jäätävä, että normi non-inform kortti ei yhtään ainutta markkinoilla. Vidalia ei ole. Team of the Year Roppenia ei ole luonnollisestikaan. Neymari. Ei ole Neymaria. Iniestaa. Ei ole Iniestaa. Crossia. Aivan turhaa etsiä. Ja nyt tämä jääty. Jatketaan. Delfiä. Ei ole Delfiä. Ja Inform Lewandowskia ei ole Lewandowskiakaan. 500 000 miesää ei löydy markkinoilta. Tuskin tulee saamaan välttämättä edes Bundesliigan TOTS-korttia, eli jos parempaa Lewandowskia haluaa, niin turha toivo löytää tällä hetkellä ainakaan. Sitten näitä tämän viikon informeja Man of the Matcheja, niin Camero suhteellisen mielenkiintoinen pelaaja, mutta kuitenkin vaan 80 overallia, eikä oo markkinoilla yhtään ainutta. Mario Gomez on suhteellisen mielenkiintoinen arvio, tämä Mario Gomez, mutta haavessahan saa elää. Mertenssi. Olisi kiva linkittää Hamsikin kanssa, mutta vähän huonolta näyttää tällä hetkellä. Huonolta näyttää. Hazardia, no sitä nyt ei luonnollisestikaan löydy yhtään. Ja sitten tämä Hamsikki, mikä mulla on jo pelattuna 22 matsia, 12 maalia, 3 syöttöä. Tästä on tulossa arvio jonkun ajan päästä. Ostettu 150 000 ja mikä on Hamsikin tilanne? Ei yhtään ainutta markkinoilla. Jos tarkastelee niin sen final price on muuttunut 150 000 170 000, niin tässä on ehkä se yksi syy, minkä takia pelaajat on alkanut hävitä markkinoilta, että käytännössä price-fixaajat ostaa näitä kortteja, koska ne tietää, että EA nostaa niiden hintoja jonkun ajan päästä, ehkä viikon päästä, aina siitä kun ne on tullut. Ja hyvin pitkälti se, että kun koineja on paljon ja EA nostaa price rangeja, niin sykli on aika kauhia. Oikeastaan ainoa toivo enää, että Team of the Season julkaisut auttaisi ehkä vähän laskemaan hintoja. En tiedä miten tulee käymään.
Tuleeko edes saamaan yhtään Team of the Season -korttia. Jos tällä menolla jatkuu, niin aika heikolta näyttää kyllä sen suhteen. Mutta joo. Niihin Team of the Season -kortteihin voisi kyllä paneutua seuraavissa videoissa, jos niitä tosiaan saa yhtään markkinoilta. Ei tämä hyvältä ainakaan näytä. Ei todellakaan. Mutta joo, siinä oli pientä insightia tähän markkinatilanteeseen. Toivottavasti viihdytte mukana. Keskinkertainen pelaaja kiittää ja kuittaa.